tilanne. En liittää tässä siihen, että sitä omaa pääomaa tarvitaan, niin kyllä tässä tarkoituksessa on tehty muita veroratkaisuja. Me eilen käsiteltiin verojaostossa yhtä bisnesenkeli huojennuksen häntää, ja tämän kaltaisia ratkaisuja koko ajan haetaan, näitä kasvurahastoja haetaan, ja kyllä tämä ongelma tiedostettu. No niin. Ei se rasitus nyt tietenkään sinne yli 150 000 osuudellakaan niin iso, että kokonaisveroasteessa kai se oli pikkasen vajaa prosentti. Eli ei voi sanoa, että se kovin paljon siinä olisi enempää rokottanut. Että olisi kuitenkin saatu liikkumaan tilaa siitä kautta. Mä haluaisin kysyä tästä Napsaka täällä sen, kun Matti Vanhanen on useamman kerran maininnut tämän käyttäytymisvaikutuksen. Niin kun tämä aiempi osinkoveropäätös tai se ehdotus tehtiin, niin oliko silloin tehty mitään vaikutuslaskelmia? Silloin nämä, nimenomaan tässä koko talven aikana, oikeastaan helmikuun alussa, 6. päivä helmikuuta hallituksessa sekstetissä todettiin, että tämän kaltainen ratkaisumalli on haussa, mitä nyt sitten tässä on käsitelty. Sanoit, että oli tehty vaikutuslaskelmia. Kyllä. Kuka oli tehty ja minkälaista? Valtiovarainministeriöltä nimenomaan pyydettiin näitä eri malleja eri parametreillä, joita nyt tässä aikaisempaa jo keskusteltiin, ja niissä myös sitten VATin vaikutusarvioinnit ja sellaiset on olemassa. Miten mäkin sanoin itse, että tässä vaiheessa on mahdotonta edes antaa vielä näitä vaikutuslaskelmia, ja itse luin, kun mainitsit tämän VATin, niin sehän tuli tämän kehysriihen jälkeen, otsikolla kehysriihen 2013 veromuutosten tulonjakovaikutukset. Mä voin lukea teille kaikille, mitä siellä lukee. Muutosten painopiste on osinkoverotuksen uudistamisessa, mistä johtuen lopulliset tulonjakovaikutukset tulevat esille vasta, kun käyttäytymisvaikutukset toteutuvat. Eihän se voi sillä edes laskea. Mitä te puhutte näistä käyttäytymisvaikutuksista? Tämä vastaus on nimenomaan se, mikä sieltä VATista on kerrottu. Eihän me voida tietää täsmälleen, että kuinka paljon yritykset tulevat Suomessa investoimaan. Se riippuu paljon muustakin kuin veroratkaisuista, maailmantalouden tilanteesta ja muusta. Nyt myönnät sen. No, tämähän kuulostaa ihan vitsiltä, että täällä peräänkuulutetaan käyttäytymisvaikutuksia ja sitten todetaan, että ei niitä voi kukaan tietää. Nämä VATin laskelmat, niin niiden merkitys tässä on lähes olematon. Eli sieltä ei tullut oikeastaan mitään siitä selvityksestä, minkä VATti teki. Eli Maria Riihelä ja Heikki Viitamäki tekivät siellä. Eli sieltä suurin piirtein tuli se vastaus, että ei tällä ole juuri mitään tulonjakovaikutuksia. Ja siinä ei näkynyt tämä suurten osinkotulojen lisäys. Ja se pettiin vuoden 2006 aineistolla. Eli sillä selvityksessä ei ole mitään merkitystä. Kun minä puhun käyttäytymistä, mä tarkoitan sitä käyttäytymistä, mikä on omistaja ja yrittäjä pääkaupan sisällä. Ei sitä voikaan laskea. Ja minäkin olen ihmetellyt sitä, että näitä vaikutuslaskelmia erään ollaan niin pitkä, koska ei sitä pystytä etukäteen laskemaan. Poliittisessa päätöksenteossa poliittinen johto joutuu tekemään paljon päätöksiä omalla intuitiollaan arviolla siitä, miten se vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen. Ja sitten se, miten se lopulta taloudellisesti on vaikuttaa, se nähdään jälkikäteen. Tämä vielä tähän rahoituksen oman pääoman saamiseen. Siis nämä bisnesenkeliin erkutus, ne on tehty hyviä, mutta kun mennään tuhansia, kymmeniä tuhansia tavallisten yrittäjien tasolle. Siellä on kaksi rahoittajaa. Siellä on pankki, jos pankki on mukana, niin Finvera, ja sitten on se omistaja. Omakotitaloinen kesämökkeineen, veljen vanhan takauksineen. Ja ne on ne rahoituslähteet. Siihen ei nämä monet muut valtioinstrumentit eivät auta. Ja nyt kun pankki ei enää lainaa, niin paljon se vaatii kovemmat vakuudet, markkinaalit on kovemmat, niin pitää olla omaa rahaa enemmän. Ja tämä on semmoinen, johon ei ole vielä herätty. Ne muutokset on erittäin isoja, joita on tapahtunut viimeisen 2-3 vuoden aikana tästä rahamarkkinakriisistä johtuen. Ja siihen me vielä joudutaan ratkaisuja hakemaan, uskokaa sen. Mä haluaisin tässä nyt vähän kehua hallitusta, kun mä oon vähän kritisoinut sitä. Tässä tapahtui ihan selvä linjamuutos sillä tavalla, että hallitus lähti alentamaan verokantoja ja tiivistämään veropohjaa. Ja tähän asti se oli tehnyt juuri päinvastoin. Siinä oli tullut näitä bisnesenkelivähennyksiä, T&K-vähennyksiä, ylimääräisiä poisto-oikeuksia, millä ei käytännössä ole mitään merkitystä. Mutta tällä yhteisöverokannan laskulla on aidosti merkitys. Tästä on samaa mieltä. Myös yritysten rahoituksen, nimenomaan. Se on omistajien rahaa siellä. Kyllä. Miten tässä oppositio, oletteko te nyt sitten tyytyväisiä tähän uuteen esitykseen ja ratkaisuun ja jätätte välikysymyksen tekemättä? On tämä tietysti aika korkeinta tilannetta. Ensin hallitus ihan totaalisesti koko prosessi.
prosessin, koko esitys on ihan surkea. Sitten kun ne tekee siihen korvalla, niin meidän pitäisi sitten antaa heille glooria ja ylistystä. Ei tämä niin mene. Me esitettiin oma mallimme jo aikaisemmin, joka meidän mielestä on ollut vielä parempi. Mutta me olemme siitä samaa mieltä, että yhteisöveron laskeminen oli oikeasuuntainen. Ja se tuli tehdä. Ja sitä kautta lähti hakemaan kasvua. Mutta kyllä me edelleen kannetaan huolta tästä koko prosessista, tästä tavasta, jolla hallitus tällä hetkellä toimii. Niin jos suomalaisen yrityksen asioita hoidettaisiin, niin kuin Suomen hallitus hoitaa Suomen asioita tällä hetkellä, niin konkka kävisi. Eli prosessi on tärkeämpi kuin lopputulos. Niinkö keskustaa, että no, kyllä ei tämä olekin ruusuinen ollut tämä teidänkään lopputulos. Tämä lopputulos, mitä nyt tänään saavutettiin, niin se on aivan erinomainen. Se kannustaa kasvuun, se kannustaa työllisyyteen, suomalaisille lisää töitä, investointeja suomalaisiin yrityksiin, hyvinvointia kaikille. No niin, tähän poliittiseen liturgiaan meidän onkin sitten hyvä lopettaa tämä lähetys. Mä kiitän erittäin paljon teitä tästä keskustelusta. Toivotan onnea ja menestystä kaikille ja toivotaan, että saadaan Suomi nousuun. Ei siinä mitään. Kiitoksia ja hyvää. Kiitoksia katsojille. Huomenna kannattaa katsoa TV2:lla Pressiklubi. Siellä otetaan koko kehysriihi ihan uusiksi. Hyvää ilmaa.